Mitä asiaa? Mitä? Mä en tiedä nyt yhtään, kun mulla on aivan hirveä paha olo. Oi että, kun mä oon syönyt näitä pipareita ihan hirveästi ja aina mulle joulupukkikin sanoo, että ei saa syödä liikaa pipareita, että sit tulee masu kipeäksi. Mulla on nyt maha ihan kipeä. Mut kun mä en haluaisi näitä pipareita nyt jättää tähän näin, kun mä oon leiponut niitä ihan hirveesti. Ja sit jos mä jätän nää tähän näin, niin sit joku voi syödä nää. Ja sit mä en saa näitä pipareita. Mut viime vuonna ainakin Töpsö sanoi mulle kyllä, että niinku sit jakamisesta tulis niinku hyvä mieli. Et haluaisit sääkin hei ottaa niinku yhden piparin täältä. Kattokaa, niitä on niinku ihan hirveesti täällä näin. Ja nää on ihan hirveen hyviä näitä pipareit. Niin mä voisin antaa sullekin yhden piparin. Joo, tulisiko sulle hyvä mieli? Mulle ainakin tuli niin paljon parempi mieli nyt, kun mä tunnustin, että mä olin syönyt niitä. Ei kannata syödä liikaa pipareita, kun niistä tulee paha mieli. Ja nyt mä annoin niitä linnuillekin. Voi että, mutta linnut ei saa ihan oikeasti syödä ihan kauheasti mitään pipareita. Niille voi antaa vaikka auringon, kukan siemeniä tai semmosia talipalloja. Mä ihmettelin, että miten on oikein ne talipallot, niin ne on sellaisia talipalloja, hei. Joo, ei sitä tarvitse ymmärtää. Mutta arvatkaa mitä muuten. Tänään on 3. adventti. Täällä on jo 1 kynttilää, 2 kynttilää ja 3 kynttilää tässä valmiina. Hei, tosi hyvää 3. adventtia. Jos oot tehnyt pipareita, niin muista anna kaverille kans pipari. Ja sit on kivaa. Moikka!